Jaha, sitten yksi kappale tyhmä vitsi tuli mieleen tuossa. No tämähän tapahtuu silloin tuota 70-luvun loppupuolella. Olisikohan ollut 78 tai niillä vai 9 jo 70-luvun lopulla joka tapauksessa. Ja se Kekkonen oli meillä presidenttinä ja ulkoministerinä oli tämä Ahti Karjalainen. Ja nyt tämä vitsin taustatietoksi voisi sanoa, jotta tällä Ahti Karjalaisella oli tämmönen henkilökohtainen ongelma. Tämä nyt tähän niin kuin tyhmän vitsin taustaksi. Tämä on ihan siis tosi tämä henkilökohtainen ongelma. Tämmöstä pientä oli juopottelua, että alkoholiongelma siis suomeksi sanottuna, mitä sitä nyt kiertelemme ja kuollutta hähjää jo on, niin otapahan nyt alkaa tämä vitsi juttukerronta. Tämä nyt oli tämä täältä jostain Arabiasta, Persiasta tai Perseistä tai mistä lie Iranista tämmönen Ajatollah Khomeini käymään Suomessa. Ja no, tämä Ahti Karjalainen tosiaan oli ulkoministeri ja hän oli siellä lentokentällä tuotu vastaan sitä ja tämä kun oli tämmöisestä rikkaasta öljyvaltiosta tämä Ajatollahi, niin se oli ajatellut, jotta annetaan tänne köyhän pohjoisen maan ulkoministerille lahjaksi tämmönen limusiini. Ja se oli sieltä lentokoneen ruumasta ajettu jo siihen lentokentälle siihen punaisen maton viereen se limusiini ja sitten sieltä tuli se Ajatollah Khomeini sieltä lentokoneesta ulos ja Ahti Karjalainen oli jo siinä käsiojossa ja sitten rättipää oli tämä Ajatollah semmonen uskonnollinen johtaja ja hänkin on jo edes mennyt. Niin siinä oli käsiojossa ja siinä niin kuin hyvin tappoin kuuluu, niin tämä Ajatollah ojenti sitä kouronsa Ahti Karjalaista kohin ja sanoi, että Ajatollah. Niin se Karjalainen sanoo, jotta en minä voi, kun minulla ei oo ennen ajokorttia. No niin, ei kukaan nauranut.